Morjesta vaan tyypit. Nyt tähän väliin tämmönen vähän rennompi video. Ja en ole varma, huomaatteko äänestäni, mutta niin mulla ääni on nimittäin palautumassa. Se ei ole vielä täysin normaali. Te huomaatte. Olen tosiaan ollut tämän viikon kipeänä, enkä ole sen takia pystynyt videoita nyt tekemään tällä viikolla laisinkaan. Ja jo, no, mä kun opiskelen jälleen, niin joudun ottamaan koulusta niin pari päivää saikkua, että niin saisin niin levättyä. Vaikka en halunnut yhtään, mutta aloin olla muutenkin jo sillä voimaton. Mutta niin, tosiaan, ensiksi mä niinku luulin, että mulle iski tämä perinteinen flunssa, mutta ei. Ei iskenyt flunssa. Mulla kirjaimellisesti ääni otti ritolat, koska oli viime viikolla, mikä oli täällä Lapissa, niin syyslomaviikko, niin kyseisellä viikolla olin vähän liiankin ahkera. Surprised, not from me. Korjatkaa, jos sanoin tuon väärin tai jos tota ei kuulu sanoa noin. Tää mun englannin taito on sen verran surkee, että sanon ne ilmaisut väärin, vaikka yritän kuinka sanoa oikein, mutta kun en vaan tiedä, miten ne sanotaan oikein. Mutta niin, joka tapauksessa mä aluksi luulin, että mulle on iskemässä flunssa, mutta kaveri sitten sanoi, että kurkku on rasittunut. Mä että okei. Mutta niin, mun piti sitten kaveria käyttää mutka Länskässä, eli Länsipohjan keskussairaalassa kemiläisittäin sanottuna, koska Torniossa Länskä taas on niin länsiranta. Mutta niin kemiläiset sanovat niin Länsipohjan keskussairaalaa Länskäksi, niin siinä mielessä pieni huomio. Mutta niin, kävi sitten siinä samalla itsekin kaverin kehotuksesta. Ja mulla silloin ei ääntä lähtenyt juurikaan ollenkaan. Ääni kuulosti aika lailla tältä. Ja kuten tästä kuulettekin, niin ääneni otti kirjaimellisesti ritolat. Nyt niinku toissa yönä. Mutta silloin se kuulosti vielä pahemmalta, kun tuo välillä mulla ei ääntä kirjaimellisesti lähtenyt ollenkaan. Ja nyt ääni on palautumassa ja kurkku on paranemaan päin. Uskaltaisin sanoa, että reippaas viikko, niin ääni alkaa olla pikkuhiljalleen jo sutkot ennallaan. Suunnilleen viikko, koska tämä on parantunut huimaa vauhtia. Ja toivottavasti reippaas viikko ettei mene yhtään enempää aikaa. Jos kurkku ei olisi alkanut reistäilemään, niin tällä viikolla olisin työstänyt yhtä cover-biisi-videota, mutta se sitä pitää nyt siirtää eteenpäin. Ja juon tässä tämmöistä hunajateetä juuri parantaakseni kurkkua tässä samalla. Mutta niin siellä meidän Länskässä, niin siellä sitten sanottiin, että puhekielto, no mä koittiin puhua mahdollisimman vähän, koska en malttanut sillä lailla niin pitää suutani kiinni, mutta sitten niin ensimmäisellä kokonaisella sairaslomapäivällä, niin mä pääasiassa olinkin hiljaa. Ja sitten niin hörppiä vettä, samalla tavalla kuin maistellaan viintä, koska voitelee kurkkua. Tein sitä parhaani mukaan, mutta niin. Eli siis se, missä mielessä olin liiankin ahkera syysloma viikolla, niin tota noin.
maanantaina voisi sanoa, että mä tein itse asiassa ennätyksen. Mä sattumoisin onnistuin tekemään sen päivän aikana 2 videota, josta mä toisen taisin itse asiassa julkaistakin jo. Se on tämä Batman v Superman -leffa-arvosteluvideo. Se oli toinen niistä muistaakseni. Mä en siitä itse asiassa... Eikö joo, kyllä se oli se. Meinasin muistella, että se olisi ollut toinen leffa-arvosteluvideo, mutta kyllä se oli tämä. Toisen leffa-arvosteluvideo teki niin kuin seuraavana päivänä about puoleen väliin asti. Ja jatkoin toisena päivänä. Ja sitten niin olin menossa koko ajan ja tekin koulutöitä samalla. Ja näin ikkeästi, että niin sain niin kuin syyslomaviikkoon aikana tehtyä yhteensä 4 videota sen koko viikon aikana, plus sitten kouluhommat ja muuta. Ja sitten niin perjantaina kevä poikkesin toisella paikkakunnalla vähän kauemmas Kemistä. Poikkesin Rollosa pikaisen mutkan muutaman tunnin, että sain edes pariksikkaan tunniksi maiseman vaihdosta. Ja sitten niin moikkasin kavereita. Ja perjantai lauantai vastainen yö, niin mun ääni niinku silmien eessä, mäkihyppäjät. Karttakierroksella 95 metriä, nyt odotellaan Ristolta tuolla. Niin ääni silmissä katos. Se kurkku muuttui, kun yskä olisi iskenyt, ja sitten niin lauantaipäiväksi niin se illaksi katos lähestulkoon kokonaan. Välillä ei lähtenyt ääntä ollenkaan ja se oli oikeasti niin kuin työn alla, että mä sain ylipäätänsä ääntä kuulumaan olleskaan. Puhuminen oli lähestulkoon mahdotonta. Mutta joo, tulee sitten niin vielä kans yksi leffa-arvosteluvideo, minkä mä sain valmiiksi viime viikolla. Ja sitten niin tulee vähän erikoisempi video. Ja sitten niin yksi mun niin sanottuja älyväläysvideoita, siis ihan siis, no näette sitten mistä, minkälaisesta ideasta on kyse. Ja se on semmonen idea, että jos siitä tykätään, niin mä teen niitä kyllä lisääkin sitten. Mutta jos niitä ei haluta yhtään enempää tai se ei toimi mitenkään tai näin, niin mä jätän sen vaan sen ideaan siihen yhteen ainoaan videoon. Että niin kuin kokeilen, toimiiko se idea olleskaan vai ei. Ja eihän se kokeilematta selviä. Ja heti kun kurkku on kunnolla parantunut, että mä pystyn taas jatkamaan laulamista kautta harjoittelemaan laulamista, niin mä alan työstämään se heti seuraava cover-biisiä, jolloinkin olisi tarkoitus alkaa työstämään seuraavaa biisiä, mutta niin siitä mä en vielä yhtään tiedä itsekään niin kuin yhtään mitään, että mutta tälleesti niin. Tässä tämmönen rennompi video. Mä se niinku kerron kuulumiseni tällä videolla. Sanokaa kommenttikentässä, että niin minkä kaltaisia videoita haluatte lisää, niin pyrimme niitä järjestämään. Ja nyt kun olitte halunneet lisää musavideoita, niin no, cover-biisejä mä kyllä tuun tekemään. Sitä mukaan kun löydän aina jonkun semmoisen hyvän biisin, mitä alkaa opetella. Ja siinä biisin opettelussakin menee oma aikansa.
mutta teen aina sitä mukaan, kun saan opeteltua. Ja omien biisien suhteen, niin niitä tehdään, kun on mahdollista. Ja itse ainakin toivon, että niin on mahdollista tehdä omia biisejä mahdollisimman pitkään. Sanoituksia mulla kyllä riittää. Ja luon sanoituksia koko ajan lisää, aina inspiraation tullessa. Mulla tulee kyllä mietittyä vähäsen sitä sun tätä. Ja sitten kun alan pohtimaan enemmän ja enemmän, niin sitten hupsista mä loin taas yhdet sanoitukset. Mutta niin, tosiaan niin kommenttikenttään videoehdotuksia, mitä haluaisitte, niin katsomme, mitä pystymme toteuttamaan, järjestämään, niin poispäin. Sanokaa kanavastamme eteenpäin ja tilatkaa kanavamme ja niin poispäin. Se onkin video sitten. Morjentees!